Hirvensalon omakotitalossa mietittiin rakennusvaiheessa lapsiperheille soveltuvat tilaratkaisut. Värimaailma ja sisustus muotoutui ajan myötä hillityksi. Vierailemme tänään kodissa, jonka yrittäjäpariskunta rakensi parisen vuotta sitten viihtyisälle Aurinkokukkulan asuinalueelle. Luonnonmukainen metsäinen maasto puineen ja kallioinen viehätti. Toinen tärkeä asupaikan valintaan vaikuttava tekijä oli, että rakennuksen suunnittelulle annettiin lähes vapaat kädet, sillä paikka on kokeilualuetta. Suunnittelutöiden lähtökohtana oli luoda avara ja toimiva koti lapsiperheelle. Säilytystilaa haluttiin paljon, sillä edellisessä puutalokodissa sitä ei ollut nimeksikään. Pariskunta plaarasi kaikki mahdolliset esitteet ja rakentamista käsittelevät lehdet hiirenkorville ja piirsi omin käsin ruutupaperille unelmiensa kodin. Tosin arkkitehti teki piirustuksiin muutamia rakenteellisia muutoksia, jotka olisi ollut lähes mahdoton toteuttaa käytännössä. Ilmettä kaksikerroksisen valkoiseksi rapattuun omakotitaloon tuovat sen monet kulmat, jotka syntyivät kuin vahingossa pohjapiirustusta rustatessa. Rakennustyöt käynnistyivät vuoden 2005 keväällä. Pariskuntamme voisi hyvällä syyllä nimittää uudisraivaajiksi, sillä he polkaisivat käyntiin koko alueen rakennustyöt. Työt tehtiin omin voimin, vierasta työvoimaa käytettiin vain pakollisissa töissä. Työnjako oli selvä, mies uurasti työmaalla ja vaimo hankki tarvittavat materiaalit. Toisiaan he näkivät vain yösydännä. Työt sujuivat suunnitelmien mukaan reilun vuoden kestäneiden rakennustöiden aikana, mitä nyt budjetti pikkuisen lipsui loppumetreillä ja aviomiehen paino putosi 15 kiloa. Piha halutaan pitää mahdollisimman luonnonmukaisena. Istutuksia tosin tullaan lisäämään, mutta työt siirrettiin ensi kesään, sillä juuri nyt tuntuu siltä, kuin puhti siihen olisi tipotiessään. Avaruuden tunnun voi aistia jo sisääntuloeteisessä, joka avautuu suoraan 3 askelmaa alempana olevaan olohuoneeseen. Avaruutta korostavat isot ikkunat, jotka kohoavat reippaasti yli 7 metrin korkeuteen aina yläkerran oleskelutilan kattoon saakka. Ikkunoihin on asennettu lamellikaihtimet, sillä vaikka kallioinen takapiha rajoittuukin puistoon, on illan hämärtyessä mukava jättää hämärän hyssy ikkunoiden ulkopuolelle. Huoneen keskipisteenä on ehdottomasti itse suunniteltu, paikoilleen muurattu isokokoinen takka. Takka toimii samalla alakerran tilan jakajana. Onhan se muuten kuin yhtä suurta tilaa. Yksi olohuoneen seinistä kurkottaa yhdessä ikkunoiden kanssa toiseen kerrokseen. Seinälle haluttiin jotain näyttävää ja kaunista, mutta joka ei kuitenkaan herättäisi liikaa huomiota. Valkoinen, metallinhohtoinen tapetti istuu siihen kuin valettu. Emäntämme toteaa harmiksen, että alakerran olohuoneessa tulee oltua aivan liian harvoin. Lapset kutsuvatkin sitä tilaksi, jossa he odottavat, että äiti kutsuisi syömään. Ruokailutilan isokokoisen pöydän valkoisiin tuoleihin emäntämme ihastui jo rakennusvaiheessa. Vaikka olikin päättänyt, ettei tähän kotiin hankita valkoisia kalusteita niin paljon kuin hän valkoisesta haaveilikin.
Perheäiti korostaa, että heidän uusi kotinsa on sisustettu nimenomaan lapsiperheen kodiksi. Ja se näkyy kaikkialla. Ruokapöydän päätyseinälle sijoitettu alkuasukkaita esittävä batikkitaulu on reilun 10 vuoden takainen löytö osto- ja myyntiliikkeestä. Taulu on seurannut uskollisesti asukkaitamme muuttokuormien mukana ja löytänyt aina oman paikkansa. Keittiö nousee saman tason eteisen kanssa. Saareke, ruoan valmistus- ja säilytystiloinen on toimiva ratkaisu keittiön, jossa seinätila on niukalti. Tosin vaihtoehtoa pohdittiin pitkään ja hartaasti. Saarekkeeseen on sijoitettu myös ruokailutaso, jonka ääressä lapset nauttivat aamupalansa. Tason äärelle mahtuu kyllä saman aikaan ruokailemaan vaikka koko perhe. Jääkaapin ovessa on televisio, mikä on tosi näppärä keksintö keittiöön. Räiskyvän punaiset baarijakkarat, vedenkeitin, leivänpahdin sekä rikkaimuri tuovat eloa vaaleasävyiseen tilaan. Olohuoneen toisella puolella olevan vierashuoneen liukuovi hehkuu kilpaa keittiön punaisten elementtien kanssa. Vierashuoneesta on kasvanut todellinen monitoimitila. Siellä lapset pelaavat tietokonepelejä kaverittensa kanssa. Huoneessa on mukava istuskella myös saunomisen jälkeen. Pääseehän siitä pujahtamaan suoraan takapihan